Tänään on se päivä, kun Pfizer virtaa minun ja Miisan suonissa, nimittäin tänään mennään rokotukseen. Let's go! Ennen sitä syödään tässä aamupala ja itseä pelottaa about yhtä paljon tuo koronarokotteen ottaminen kuin... Niin, about. Ehkä vielä parempi vertaus olisi ollut kuin vessassa käynti. Kova! Ai saatana. On se kova. Mitäpä Miisas syö? Puuroa mustikoilla. 5/5. Mutta mansikoilla olisi 5/5. Tää ei ole ihan 5/5. Vähän niinku Niilo sanois, niin vähän niinku 5% 5/5. Tää ei ihan 5/5, mutta kuitenkin 5/5. Hyvä juttu heti aamusta. Heti aamusta tulee kontenttia. Ei tarvii, tää on vaan yksi klippi ja sitten... ulos. Niin. Mä vannon, että huomenna se koulun päätyy ja... Jatka. Kunnes sun sydämessä särkyy. Alle puoli tuntia, niin meikäläisillä pitäisi virrata suonissa jo. Tuo. Missä on että Pfizer? Pfizeri, mutta en tiedä toivotaan, että saadaan Pfizeri jotenkin. Veikkaisi, että sitä about kaikki saa. Mutta katsotaan, mikä sieltä tulee ja mä kerron teille sitten tuntemuksia. Toivon myös, että saan sen vasempaan käteen, koska on oikea kätinen, niin jotkut on sanonut, että se voi sinä päivänä vähän olla sellainen turta se käsi tai muuta, en mä tiedä edes. Mä tunne ketään, kuka kyllä niin olisi sanonut, mutta kai se on yksi sivuoireista. Niin. Kello on nyt 25 yli ja mulla on varttia vaille aika, joten katsotaan. Jännittää niin pirusti. Onks meillä niin kiire? Se oli 5 min in and out. Nyt tässä pihalla venataan vielä vartti. Niin, et tuleeko mitään oireita, mutta se oli kyllä helppo prosessi. Ajalla vaan sisään ja halliin. Ja... rokotetta käteen. Itse otin vasuriin, että jos se siitä sitten turtuisi. Missä se on? Olkapäähän oudosti. Ohi veti. Siellä se nyt on, elimistössä. Miltä tuntuu? Ei miltään. Niin, ei tuntunut kyllä miltään. Ja mä oon vähän sellainen, oon mä sen verran nössy, että en mä suoraan kattonut, kun se pisti sen. Katoitko samaan suuntaan piikkiä? Et kattonut piikkiä? En. Joo, itse katoin kanssa niin kuin vähän sivuun, kun se pisti tuohon vasempaan käteeseen. Ja niin nopea oli kyllä prosessi, niin nopea, että mä sanoin sille ihan, kun sä pistit. Sitten joo, sanoin, ei se niinku edes nipistänyt. Mood. Katsotaan, mood. Siistiä. Nyt on joku 30 minaa tosta, eikä ole kyllä mitään tuntemuksia, mutta tänään on aika kiireinen päivä. Tänään kuvaan yhteensä 5 videota. 5 videota, se on kyllä hurjaa. Mutta tää on siis yksi niistä, tää My Day, mutta sen lisäksi täräytän tosta 4 muuta, jotka toivon mukaan saan tässä päivässä aikaan. Kello on nyt tolleen reilu 11, niin että vaikka 2 mennessä olisi ne tehty. Sitten mun pitää heittää editin läpi yksi niistä ja pistää se ulos. Ja homma on toisin sanoen vielä tässä, mutta minkä sille mahtaa, kun se on työ? Joskus on töitäkin tehtävä. Kello on 1:30 ja meikäläinen justinsa sai tehtyä 4 videota, tai kuvattua siis 4 videota valmiiksi. Aikamoista hommaa voin kyllä sanoa. Olin siis suunnitellut niin kuin tässä ehkä viikon sisällä niin noita videoita silleen pikkuhiljaa, kässäreitä kirjoitellut ja näin. Tosta pistin ne purkkiin. Nyt pitäis vielä yksi pistää editin läpi ja vähän TikTok-hommia myöskin pistää purkille. Ja näin, mutta ihan... ja niin ees, ja jees. Yksi uuniperunasetti lohella ja fetalla ja kermavillikastikkeella on mulla vielä tuolla jääkaapissa, joten sekin pitäis tästä vielä syödä. Kään tuntumat, en oikein tunne mitään erityistä. En tunne koko kättä, ei vaan. Ihan jees. Ei mitään niinku poikkeavaa. 3 TikTokia äänitin just. Ja nyt te pitäis edittipöydälle tunkea, mutta ensin uuniperunoita. Petalla ja lohella, kuten sanoin. Se on banger. Moni toivo mun viime My Daysta, missä
ostin tätä pommakkia, niin moni oli ihan raivona, että miten mä en sitten kertonut, että oliko se hyvää. Tää on kuulemma ihan erilainen juoma, toi lasipullo pommak. Että siis se makumaailma on sama, mutta se on vähän niin kuin jossain viineissä, niin on vuosikertoja ja tällaisia, niin tässä on kuulemma vähän vastaava ero. Ja toi ei ollut mun mielestä ihan niin hyvää, toi oli vähän lempeämmän makuinen kuin normipommakki, että mä tykkään, kun se pommakki iskee kuin nyrkki sieltä, mutta oli se kyllä ihan retee silti. Kyllä mä siitä ihan tykkäsin, että kyllä se pullo hyvin meni, mutta normi kevyt pommakki on vaan niin bängeri, että ei toi kyllä sitä voita. Mietit, Miisa osti eilen illalla paistopisteestä, kun oli tarpeeksi myöhä, niin eurolla 3 tollaista Dallas-pullaa ihan törkeen hyviä, vaikka mä en tykkää edes pullista, niin eurolla tollaista. Come on. You can't make this up, it's too epic. Nyt mennään jääkaapille. On bängeri perunaa, lohta, fetaa, kermaviilikastiketta, raastesalaattia, patonkia. Fucking good! Tältä näyttää, kun ihminen on kuvannut 9 TikTok sellaista alkujuttua ja sitten 3 videoa. Ja tältä näyttää, kun ihminen ei ole tehnyt yhtään mitään. Just joo! Onko mukava? Kesäni. Haetaanko bulla? Joo. Me ollaan huomenna lähdössä Jyväskylään. Vähän on taas perhematkustelua luvassa. Kellohan on nytten 7. Ihan hyvä aika yrittää nyt, että olisi työt sitten siinä. Ja pulla. Emäntä laittoi yrttejä kasvamaan. Siinä on basilikaa. Sitten siinä on minttua ja korianteria. 5/5 sanoisin. Maistuisiko varmaan teillekin? Mitä veikkaat? No, se voi olla silleen, että se ei ole ihan 5/5, mutta se on tavallaan niin kuin 50% 5/5. Onks nää jotain ötököitä? Toitko sä justiinsa luteita meidän taloon? Pistit kyllä pahaa. Onpa erikoisia. Onko meillä suurennuslasia? Nyt pyörii telkkarissa Tanska vastaan Belgia. Matsi Tanska johtaa 1-0. Ja on kyllä sanottava, että toi EM-kisat, jos vertaa noihin Lätkä MM-kisoihin, niin Lätkä MM-kisoissa mulla oli sellainen fiilis, että ei oikeasti hirveästi kiinnosta. Ei jotenkin lähtenyt ne kisat yhtään. Mut sit nää EM-kisat, nää on ollut ihan bängeri. Mä oon siis ollut niin kuin melkein joka matsi kiinnostaa. Ja hirveän niin kuin mielenkiintoista on katsoa, jotenkin isoja tunteita on koettu. Hirveän jotenkin hieno laji ja hienot kisat. Ja mahtavaa tietysti, että Suomikin on kisoissa mukana. Ja itse olen aika paljon betsannut myös näihin kisoihin. Lähin sellaisella noin 50 summalla ja tällä hetkellä ollaan pari hunttia voitolla. Isoin voitto on tällä hetkellä 213 euroa, joka tuli, kun arvoisin Belgia-Venäjä-matsin tulosveikkauksen 3-0 oikein. Juon tilanne päälle. Vapaa potku. Tekeekö Belgia maali? Jännitys tiivistyy. Ja sieltä lähtee etenemään ja potku ja ei. Outo juttu tänä kesänä, että mä en ole koskaan tykännyt jäätelöstä, mutta tänä kesänä mun ei mitään muuta tee mieli kuin jäätelöä. Mä oon tehnyt teille myös joskus aikanaan IG:ssä kysely joskus viikko sitten tyyliin, että mikä on paras jäätelö. Ja te vastasitte ykköseksi klassikin joku kermatoffee, joo. Sitten kakkoseksi tuli klassikin minttusuklaa, joka on mun suosikki myös, se on aivan ässä jäätelö. Ja kolmaseksi tuli klassikin kerrosuklaa, se kuulostaa kyllä siltä, että se ei olisi mun juttu. Mutta ehdottomasti, aivan bängeri jätski on. Klassikin minttusuklaa, voisin syödä niitä varmaan 2 joka päivä. En tiedä mistä johtuu, koska ennen mun mielestä jätski oli oikeasti pahaa. Tai ei nyt pahaa, siis en nyt pahaa ollut, mutta silleen, että ei mua yhtään kiinnostanut jätski, ei herättänyt oikein mitään tunteita. Oletko juuri sinä syönyt tänä kesänä paljon jäätelyä? Kerro se toki kommenteissa. Tästä on vähän aikaa, kun on hiukset viimeksi vedetty, mutta nyt mä oon hommannut ihan kunnon tällaisen hiustenleikkukoneen. All right.
As you can see, here's the hair. Aika eppinen mun mielestä toi feidi taas. Ammatti parturit voi kommentoida MP:n tästä. Mutta tota, nyt mä vähän safkaan. Ja sitten alkaisi tää video olla tässä. Tuntemukset kädessä on sellaiset, että vähän turta ehkä käsi, että tunnen sen kyllä nyt. Mutta ei ole mitään niinku, ei ole ollut missään vaiheessa mitään kipua, eikä ole mitään niinku, huonoa oloa tai mitään tällaista ollut. Et ihan fine fiilikset siinä mielessä. Vielä sanon tähän loppuun, että pitäkää järki päässä ja rokotteet kädessä. Nimittäin kyllä mä sanon, että mun mielestä on ihan fiksua käydä se rokote hakemassa. Se on vähän sellainen kansalaisvelvollisuus mun näkökulmasta, mutta ei siinä sen kummempia kuin painakaahan likeä ja subscribeä ja sitten mennään taas joku päivä uudelle MyDaylle. Kertokaa, haluatteko sellaista nähdä lisää. Muistakaa myös tsekata mun podcasti tiistaisin. Sami Harmala ja Joona Saapasaaren kanssa vedetään Äijäkäästi ja se löytyy Suplasta joka tiistai kello 5 aamulla uutta jaksoa. Meillä on jo muutama jakso ulkona, joten käykää hän tsekkaamassa. Ei muuta kuin erittäin hyvää päivänjatkoa ja se on moro!